Kakkososa on jaettu kahteen vaiheeseen A ja B, ja se johtuu siitä, että saaritäyttö se myöhästyi, ja jotta päästi aloittamaan tuota kakkososan rakentaminen, jaettiin se kahteen osaan A ja B, ja tämä A-osa on pituudeltaan noin 2 kilometriä ja B on sitten se 4,7 kilometriä. Ja aloittaan päästiin sitten sujuvasti, kun tuli tämä meidän ykkösosa siihen vaiheeseen, että sieltä vapautui resurssia. Päästiin aloittamaan 20 syksyllä. A-osassa on niin kuin saatu taitorakenneosiot valmiiksi. Meillä on kuulunut tähän kaksi siltaa. On tämä Sepänkadun silta ja sitten on tuo Santalahdan ylikulkusilta. Ja myös sitten nämä ratatyöt on niin pitkällä tässä jo, että ratalaatat valmistuvat elokuussa. Meillä alkaa nyt sitten täällä ajojohtimien veto. Tehdään koeajot ja sitten alkaisi heti kaupallinen liikenne. B-osaa tosiaan päästiin aloittamaan tämän vuoden alkupuolella ja kunnallistekniikka kaikilla katuosuuksilla uusitaan. Siltatyöt on aloitettu. Siellä on yksi aika huomattavan iso silta, Ruusenlevin silta, niin sen työt on alkanut. Paasikiven tietä siirretään kaistan verran kohti Näsijärveä, jotta saadaan ratikalle tilaa tähän rantatielle, että niin nykyiseen poikkileikkaukseen ratikka ei olisi mahtunut. Aikataulussa on pysytty ja tämä Paasikiven tie on tosi vilkkaasti liikennöity. Tässä on rajoituksia paljon, että joudutaan yötöinä tekemään paljon hommia ja päiväsaikaankin on työntekoa vähän rajoitettu. Me ollaan nyt täällä lohkolla 8 lentävän niemessä ja seisotaan aika lailla päättäripysäkin kohdilla tällä hetkellä. Täällä on louhittu ja tehty ratapohjaa ja sitten ensi vuonna tänne tuodaan ratikkakiskot ja rakennetaan päättäripysäkin pintarakenteet. Vuoden 2023 loppuun mennessä on jo hommat pitkällä, sen jälkeen on enää teknisiä järjestelmiä oikeastaan vuorossa. Ja sitten odotellaankin koeajoja ja liikennöinnin aloittamista. Täällä on asukkaat ollut tosi tyytyväisiä kerrankin, että tullaan rakentamaan. Että täällähän on odotettu jo pitkää ratikan tuloa, koska tuossa on ollut tuo Näsisäären täyttö välissä, mikä vaan viivästyi ja viivästyi. Ja täällä on ollut odottava fiilis, on tullut jopa palautetta. Että onpa kiva, kun tulit taukasemaan tänne kaadut. Se on aika harvinaista, että niin päin käy.